Jouna. Jonttu yllä, Jomppe yllä ja silleen. Wilo, se on myös mun räppärinimi. On? Ei se näy tänne asti. Sun täällä. Mulla ei ole rahaa. Ikinä. No, koiri ja hevosi, musaa. Vapautta. Muuttuu. Maitoa. Johanna Pitkänen. Orava. Olen tehnyt monia rikoksia ja olen niistä kaikista ylpeä. Kannattaa sit ottaa sen puhelinnumero ja tyyliin hakea se sinne performanssiin jostain. Päiväkeskus Hirundo Sörkässä on kaikille heikäläisille tuttu paikka. Lontoossa viime viikolla, kun mä olin siellä esiintymässä ja mua jännitti. Todennäköisesti miestäni Pitkäsen Mattia taisi tyynyä ikävöydessäni häntä, koska hän on kiertueella Asan kanssa. Kristallipallo. Minun tulee olla hieman huolellisempi ja suunnitelmallisempi. Se taisi olla toi Vikirostin 100 salamaa. Vaikka totuus. Tämä haastattelu tulee olemaan tosi nolomuista.